Moro. Otan mun kaverin kanssa videon. Mä en tiedä mitä mun kaveri hyppitää, mutta me pelataan Grow a Garden. Oota, saa. Sano jotain kanavalle. Mä voin nyt. Bomboklat. Moro, se sanoo teille moro, okei? Okay? Milloin toi muun on muuttunut tommos? Se venäkkää hetki. Jii. On tän kaveri. No, mä sanoin jo alussa, että sä oot mun kaveri. Ai jaa. Eikö niin, jos ei kuulemma missään muussa. Tee. Miksi tässä ei pysty puhua voice chatissa? Eikö niin ei tolleen soosseita. Sitäkään bro. Oh, bambusida! Yeah. Ostetaan some bambusida. Let's do some bambusida. Bambusido. Ja tietysti oikein nimi on Bambusido. Yeah. Niinku oikeesti. Ei oikeesti. En huijaa. En kyllä huijaa. Joo. Onks tää vähän skipidipeli? Kuuliku. Jumalas voi tuoda mut teidet, bro. Moi, bro. Miss meikän broskia? Venä. Jee, bomboklat. Miss mun broski? Mistä standaa 3? Tänään puun päällä, bro. What the fuck? 3, true. Okei. Reittämme nää jutut, niin. Laittakaa se kommenttiin. Ketä alkaa mun omasta nyt. Okei. Tämmösiä bambuja vähän edessä. Bambu. Noin, joo. Vähän tämmöstä. Sitten mennään katsomaan vähän näitä sisältöä. Noin. Tommosta skipidiä täällä on. Ihan takaa, bro. Noin, sit seuraava. Bambuja. Okei, noin. Golden bambu, okei. Noin. Tämmösiä on Bambuklat! Okei, noin. Joo. Sit sisältö. Yeah. Okei, mä sain muuten. Sä tiedät, haluatteko se kuulla, hei tyypit. Haluatteko se kuulla oikeesti? Paljonko nää 2 maksaa yhteensä? 2 milliä. Niinpä.
Mennään vähän flexaa mun kaverille. Näille mitä sillä esoo. Mitäkään se sanoo? Ei. Venä mistä on? Venä, paljonko nää maksaa? Paljonko nää maksaa? 5 paljon silleen. Mä voisin vaan antaa nää 2 mun kaverille. Maksaa 200,000. Ei, älä lähde mihinkään, bro. Älä lähde mihinkään. Mitä sä teet? Tuu alas. Bro, mä rage. Rake kuittaa tää broidille. Mikä vitsua vaimo? Mä Rake kuittan tää pelillekin vaan. Kumppaniero. Jee. Sellainen. Bomboklasan. Se oli 3. Oh my god. Bro, no long time no see, yeah. Okei. Niin, tyypit. Okei. Ette halua nähdä paljonko nää kaikki maksaa yhteensä. Kattokaa tää rahamäärä, mikä tulee tohon. Kattokaa tää rahamäärä. 9 milliä, mitä? 20. Woo! Woo! Yeah! Bro, millä tuurilla? Toi yksi varmaan huutataan täysin. Miten? No way, bro, what the fuck? Ja minkä mangon mä siinä? 2 tommo! Oh my god. Okei, musta tulee skipidiraha. Tietenkin mä tipun. Mä vähän huolta, että mun parkkouramisessa täällä mun paikassa, koska mä en oo mikään parkkours, bro. Varmaan tiesitte kyllä se. Mä en näytä siltä. Did I took all the mangos? Oh my god! Mun kaverillakin tulee vaan money. Okei. Paljonko tulee? 2 milli lisää broidi, mitä? Ua. Joo. Mitä? Joo, mä oon ylpeä itsestäni. Joo, mun on pakko näyttää mun kaverille Venä. Mun on pakko. Ota. Mistä 1 bambua?
Saisinko mä se? Mitä? Mitä? Uah. Broidi, mitä? Uah. Ja se menee maan läpikin. Okei, paljonko? Okei, please. Please maksa niin paljon. Ei edes maksa niin paljon, bomboklat laitan chattiin. Koska ei tässä maksakaan, bro. Yeah. Papa. Angry Papa. Mä vähän tyypitä Angry Papa. Huutaja pappa ennemminkin. Get out. Mä en tiedä kauanko mennään kuvaa, mutta joo. Kyllä mä hetken aikaa, olisiko 30 minuutin video. 6. Okei. 6. Bomboklat! Mikä onks fruut? Fruuta, no kutstokka. Mitä? No kutstokka. Stokki oikeesti, mutta eikö niinku oikeesti ihan paska stokki. Bomboklat. Okei, paljonko tämän Golden Pampas ois? Ihan ok. Se kyllä sellainen kaikki. Oho. Ei kyllä se ollut niin paljon edes. Magnus Stormin uudelleen. Ja mitä toi oottaa tuolta? Se ei tuu vielä pitkä aikaa varmaan. Long time no see. Watermelon. Jumaton, tommonen hieno. Magister Dabbo se ton mä sanon jo 30 varmaan 30 jotain kertaa. Tai 20 jotain. Mut juu. Ja tällä yhdellä tuli tää kaktus. Osaaks tää tänne ei legit pääse. Sen kaktuksen pääsee tohon noin. Bomboklat. Näytti vähän siltä, että ei oikein pääse, kun on niin ryppyreikka. Ne eri ketta. Kato, mullakin on. Mulla on oikein big giant kuka. Yeah. Get out. Joo, mä lopetan itse asiassa nyt. Moro.